Ja homman nimihän oli se, että tänään olisi niinku mun tarkoitus oppia teiltä juttuja. Eli vähän niinku kuulla, mitä te olette bongannut. Ja sitten ihan puhtaasti mua kiinnostaa hirveästi kuulla teiltä, että mikä on ärsyttävä mainos, mikä on kiinnostava mainos, missä niitä juttuja on bongannut. No etenkin telkkarissa, siitä tulee tosi paljon, sitten on erikseen lehtiä. Meidän mielestä kivoin mainos oli ehdottomasti Vitapro, koska se laulu jää heti niinku päähän soimaan ja sitten se oli niin jännä. Ja kivoin mainos on mun mielestä se mäkkärin mainos. Mä en ihan tiedä miksi, mutta siis siinä on jotenkin vaan se, kun se ääninäyttelijä. Tää on nyt yksi, että se ääninäyttelijä siinä on sen verran niinku hyvä, että se osaa niinku, tai mä tykkään siitä äänestä, että miltä se kuulostaa se ääninäyttelijä. Ja ne on keksinyt siihen tosi tarttuvan ja hyvän sen, mikä se on, mainoslauseen. Meikkimainokset, koska ne on niin yliluonnollisia, ei kukaan ole niin sillain niin kuin, kenellä esimerkiksi ripsarimainokset, kenelläkään ei ole niin suuri ripse eikä voi tulla, ja sit koska niillä on tekoripset aina päällä siinä kuvassa, niin sit siitä ei oikeesti näe sitä oikeeta tulosta. Ja sitten niissä mainoksissa niillä on paljon kaikkea muutakin meikkiä, niin sit se jotenkin korostaa sitä vielä enemmän. Nämä pelimainokset on aika ärsyttäviä, kun vaikka tulee katsoa jotain YouTube-videoa ja niitä ei voi ohittaa niin kuin heti, ja sitten niissä niin kuin on kaikkea jotain. Tai sitten vaikka kun se on yleensä mulla äänet täysillä, yhtäkkiä tulee sellainen ja sitten niin kuin mun korviin suoraan tulee se kova ääni. Ja joku Peggy 18. Niin just. Joo, ja sitten siinä tulee joku sotapeli. Ja kilakka, jos pienet näkis vähän sitä sotapeliä, kun siinä tulee se Peggy 18. Ja sitten pitää vielä odottaa 5 sekkaa, eli sitä pitää katsoa 5 sekkaa sen niinku pienemmän katsoja. Ja sitten se on silleen, ei, sitten se menee kertoa äitille ja sai traumat. Kyllä, ärsyttävin mainos ehdottomasti on Fairin mainos. Sitä vielä runsaasti jäljellä. Se duppaus on niin hermoja raastava. Ja kuka menee aina pesuainetta naapurilta? Ei mitäs mä tiskiä. Niin. No mun mielestä ainakin oppilaat ihan selkeästi on enemmän tiedostanut sitä mainosten havainnointia ja mainosten tehokeinoja. Ja sitten tavallaan semmoista kriittisyyttä, että mikä on se oman haluamisen ja tarvitsemisen välinen suhde, niin se oli musta tosi kiinnostavaa. Ja myös se semmoinen eettinen näkökulma, että missä omat vaatteet tai tavarat on ehkä valmistettu, niin se oli musta kans tosi semmoista, että en usko, että oppilaat ehkä aiemmin on tiedostaneet omia esimerkiksi toiveitaan tai haluamisiaan niin selvästi kuin tämän työpajan aikana ja sen jälkeen.